edelleen sähköt katkailee ja meillä lähetykset katkailee sitä myöten myöskin. Ja nyt päästään sitten jälleen seuraamaan sitten lähetystä ja kierros numero 8, mitä ilmeisimmin menossa. Siellä edelleen Alfa Romeot pitää kärkipaikkaa hallussa ja siellä on... Siellä on kädet täynnä töitä, kyllä. Kädet oli täynnä töitä, mutta toisaalta tekemätön paikka, jos sähköt lähtee, niin ei sillä, ei sillä paljon käsiä auta. Seuraavaksi on matka Dirty Racingille Afrikaan. Varavirta, saisiko ne yhdistettyä tuohon PlayStationiin ja tietokoneeseen? Saa, niin... siis Afrikaatilla on tehty polttomoottorista sähköä, niin ei muuta kuin ikkunasta pakoppikin pihalle, mutta voi olla naapuristolle vaan sanonta, kun studiossa pakuttaa Afrikaatilla. Ahte kädessä, Lehtonen toisella, Tontsa kolmas, Tsoptson neljäs, Rumpadi viies, Kolari kuudes, Rumpadi Kolari Asordason rankuilla, myös kolme. Piiltä löytyy rankkuja, multikuhkeja on nostanut tässä meidän lähetyskatkon, mainostanut katkon aikana, niin itse asiassa siellä 8. Katsotaan miten pitkään nyt rallatellaan, ja toivottavasti nyt rallatellaan maaliin asti. Peli jos toimii hyvin, niin sitten sähkötiltakin täällä. Ja päinvastoin. Ja nyt multikulkuja nostaa muuten jo Asordasorista itse ohi ja nousee sijalle 7. Seuraavaksi on sitten multikulkuja hampas siinä Kolaria. Otettais tuolta... Kuitenkin nuo... Erot. Mennään tuohon intervalliin ennemmin, eikä että pelkästään tuonne kärkikuljettaja ja Ahteen noita eroja, niin nähdään vähän tarkemmin kukaan kenenkin niin sanotusti peräsen kiinni. Käy Daniel kokeilemassa liittyy jonkun kuljettajan kautta loppuun uudelleen ja ottamassa auto uudelleen hallintaan. Niin. Joo, pääsee vielä mukaan sille. Se tosiaan me katsottiin myös, että näyttää, että AI sitä ohjaa, mutta sen pystyt saamaan itse hallintaan vielä sieltä takaisin. Näin mekin tuon sähkökatkoksen jälkeen palattiin uudelleen tänne lähetyksen puolelle, niin Suosittelen kokeilemaan samaa temppua, mutta kärki nelikko on tällä hetkellä hyvin kasassa. Afte, Lehtonen, Tontsa, Jobson, kaikki kuljettajat noin sekunnin sisällä toisista ja sitten tulee Rumpadin parin sekunnin kaula ja nyt nostaa multihuhka ja itse asiassa myöskin Kolarin ohi nousee siellä 6. Tulee sieltä Williams kuljettajasta ohitse ja siinä ollaan nyt Kolarin kyydissä tällä hetkellä siellä 7 ja vitu, se alkaa liukasta olemaan. Joo, nyt on vähän pitempi rako sitten multikulkuja eessä siellä rumpari yli 4 sekunnin päässä. Multikulkuja tosiaan ensimmäisellä kierroksella, kun turva-auto tuli, tai toisella kierroksella turva-auto tuli, niin kävi vaihtamassa nuo soft-renkkaansa, niin medium-renkkaansa ja muut kärjestä sinne ei sitten sillä kierroksella lähte. Ja Jobsonille kisaa nopein kierros. Kierroksella 9... Olisiko se ollut edellisellä kierroksella? Ei, kyllä. Kyllä se kierros 9. Eli Jobsonilla vielä softirenkkassa vauhtia riittää ja... Nyt on Afte pihalla. Ai! Ja siinä saa Rumpadi kierrettyä juuri ja juuri Afte ja... Afte nyt tipahtaa sieltä kärkipaikalta itse asiassa. Tipahtaa sijalle 5. Kärkipaikalta tippuu, kyllä. Ja S-mutkat voittuu tällä kertaa Aften kohtaloksi, mutta onneksi ei silleen, että... Koko peli menee kesken vaan. Ja autokin näyttää tällä hetkellä olevan Aftella vielä ehjänä. Kyllä, eli... täällä on hyvät nuo hiekkalaatikot, niin säilyttää auto kyllä ehjänä, mutta aikaa siinä pallaa kyllä pirun paljon. Joo, 9 kierrosta ajetut mediumit on siellä Aftella alla ja siinä tulee nyt muutama sijaan tiputus. Ja Lehtonen tällä hetkellä kisaa kärkimiehenä. Jobson toisena, Tontsa kolmantena, Rumpadi siellä 4 ja multihuhka ja ainoastaan 2,5 sekunnin päässä. Ja täällä tulee sitten Sir... Räsänen tulee ohi Kolarista ja... Oi, sitten Kolari vähän kopsauttaa siihen Räsäsen takarenkaassa ja saatti erinomaista kuvaa nyt sitten tästä tilanteesta. Ja Kolari 10. Räsänen tällä hetkellä kisassa siellä 9. Jobson on kyllä lähellä Lehtosta myös, että tuossa puolen sekunnin päässä. Ja Jobsonilla on tällä hetkellä kova vauhti päällä, jälleen kilpailun nopeita kierrosta. Joo, ajaa siinä Lehtosta nyt kyllä kiinni ja eroa enää reilu 30. Ja onko nyt sitten näin, että Jobsonilla setup on semmonen, että softeissa säilyy iskukyky ja
vahvasti kyllä vaikuttaa, ja kolari ottaa sieltä nyt sitten ilmeisesti varikon puolelta 5 sekuntia rangaistuksia, kyllä. Speeding in the pit lane, ja tällä hetkellä kolari siellä 15. Ei kun totta, Daniel ajaa Mersua eikä Mäkkiä.